Hei ja tervetuloa taas tänne Calamity Canyonin pariin. Täällä on DJ Sledge ja viimeksi me päästiin tää eka paikka läpi ja me saatiin sieltä se meidän pinkki villa ja mun pitää viedä se sinne monumenttiin ja siellä kommentissa sanottiin, että se monumentti olisi tuolla linnassa ja mä itse asiassa kävin siellä just ilman kuvauksia ja totesin, että kyllä linnassa on itse asiassa monumentti ja mä laitoin sinne sen pinkin villa jo. Mä yritin kuvata sitä, mutta mun kone on menossa rikki, ja mä haluaisin nostaa uuden, mutta mulla ei tällä hetkellä oikein ole rahoja siihen. Mutta ehkä jossain tossa kesän jälkeen mä ajattelin, että ostaisin jonkun sellaisen halvan koneen, mikä olisi just parempi kuin tää mun nykyinen. Tässä on vaan osat niin vanhoja, tää on 6 vuotta vanha. Tästä tuntuu, että menee power supply rikki ja CPU rikki ja kaikki rikki. Ja ei oikein mikään enää toimi. Mut mä yritin kaikkeni saada sen takas toimimaan, koska tää siis meni ihan pihalle tää kone yksi päivä. Ja mä en voinut edes käynnistää tätä. Niin mun piti avata kone ja mä otin kaikki osat irti ja laitoin niitä takaisin ja kaikki johot uusiksi ja niin edespäin. Puhalsin pölyt ja kaikkea. Niin nyt te kuitenkin lähtee vielä päälle. Mutta kuvaaminen on vähän hankalaa. Mä yritin kuvata. Ja sit tuli kauhean lagista. Ja mä en pysty sitä laittamaan YouTubeen. Mutta mä laitoin siinä tämän pinkin villan. Mitä muuta mä en oikeastaan ehtinyt tehdä. Ja oikeastaan tässä pisteessä mä nyt oon. Mä ajattelin, että voisin jatkaa matkaa. Siinä oli jonkinlainen talo siinä ihme Dungeonin vieressä. Tää näyttää tosi siisteltä paikka. Mä kävin tuolla ylhäällä ja alhaalla. Ja siellä ei ollut oikeastaan yhtään mitään. Täällä on vaan tämmönen pieni parviketyylinen juttu. Ja täällä sama. Ja sitten tuolla alhaalla on vaan tie tonne toiselle puolelle ulos. Mut me voitais jatkaa matkaa ja mennä sinne taloon, mikä siinä vieressä oli. Koittaa etsiä uusi Dungeon paikka. Ja siis mä myös asensin Windowsin uusiksi. Mä päivitin mun Windows 7 Windows 10. Ja koko kovalevy tyhjentyi siinä samalla. Eli mä menetin kaikki tiedostot. Mä säästin tämän mapin muistitikulle. Mutta oikeastaan kaiken muun mä menetin. Ja menetin myös OBSn asetukset ja Minecraftin asetukset. Niin nyt mulla on vähän silleen outo pelata, kun ei ole samat asetukset, mitkä ennen oli. Nyt tuntuu, että olisi ihan kuin olisi uusi kone, kun on tämä Windows 10. Se pyörii silleen jotenkin sulavasti. Eikä ole tällä hetkellä kaatuillut vielä kertaakaan. Mutta en tiedä kauan se sitten pysyy pystyssä. Jossain vaiheessa varmaan kaatuu kuitenkin. Pitäisi kyllä hommata se uusi kone mahdollisimman nopeasti. Mut joo, nyt keskitytään tähän Calamity Canyoniin. Toivottavasti tää kuvaus ei tule lagaamaan. Vaan tästä saisi sellaisen hyvän smoothin videon. Ja ehkä pieniä lageja voi olla siellä sun täällä, mutta ei ainakaan semmoista isoa lagia. Täällä näkee joku kahvila tai vastaava tämmönen pieni saluuna. Tää kanjonipaikka näyttää vähän sellaiselta villiltä länneltä, että tää voi olla jotain sheriffin toimistoja ja kaikkea tollasta. Oi saakeli, mä säikähdin. Mulla on ainakin Minecraftin äänet kovemmalla kuin ennen oli. Ja toi hyppäs mun naavalle tuolta ylhäältä, niin ei hitsi. Kauhea ääni kulloista. Ei mun piakkahan jos. Okei. Okay. Onneksi mun sentään on tää punainen, ei punainen, vaan puinen puumiakka. Punainen puumiakka on, no itse asiassa varmaan olis punainen tässä vaiheessa täynnä verta, kun mä hakkaan näitä zombeja, mut ehkä ihan hyvä vaan, että Minecraft ei oo ihan niin väkivaltainen. Saaks mä tän? Zombi, me pois, ei. Melkein sain hakattua ton tyhmän spawnerin. Haluut sä nyt kuolla, kiitos. Tää on kyllä niin huono tää. Oh, se tuo tasuus. Mä koitan hakata kirveellä, mitä mä teen? Jotenkin mä oon koko ajan kuvitellut, että mua on hakku tossa kakkosessa. Kaikki on nyt varmaan facepalmannut siellä, kun mä koitan kirveellä tuhota tätä. Tietenkin tää menee hakulla paljon nopeampaa. Menee silti aika hitaasti. Ei, jos täyttäis just väliin. Please. Mä oon pakko vähän vaimentaa näitä hostile kreatureille. Laitetaan ne vaikka 60 nyt alkuun. Okei, okay, nyt. Voisi tietenkin soihduttaa tätä vähän paremmin ja niin edespäin, mutta mä en jaksa nyt heittää soihtuja. Tää on niinku ultipatelaiskuus. Mä koitan. Käytän 50 minuuttia siihen, että mä saan yhtä spawneria tuhottua, kun mä voisin vaan tehdä sen helpomman työn. Mistä tätä jombea oikeesti tulee koko aika lisää? Mikäs täällä on? Ahaa, nuolia. Mitä? En mä näin montaa jombia halunnut. Tuossa. Okei, hyvä. Sä näkit tuottua sen spawnerin. Ahaa, niitä spawnaa tonne kanssa. Ja kaikki zombit nykyään
näkee niin kaukaa mut. Ja sen takia en lähtenyt jahtaamaan. Mä voisin kyllä vaan ihan tehdä pienin trapin tähän, että yrittäkääs nyt päästä tästä ylös. Ettäpä taida päästä. Musta tuntuu kyllä, että täällä on joku kiertoreitti, kun näet tuntuu, että näitä tulee niinku joka kulmasta niskaan. Katsotaas nyt. Voisi tehdä omat rappuset tonne ylös, tai ihan vaan stäkätä itteni blokeilla. Tää on ehkä vähän riski, jos siellä nyt joku zombi tulee ja heittää mut alas. Okei, hyvä. Täällä on aika hiljaista täällä katolla. Tähän ei voi laittaa soihtua, eli siinä on puoli askeleita käytetty. Tuohon kohtaan sai soihdun, niin edespäin. Ja mä en tiedä paljon nyt kesällä tulee videoita, koska mulla on sinänsä vähän kiireitä. Mä alkoin taas frisbee golfaamaan ja kavereiden kanssa tennistä ja serkut tulee kylään ja kaikkea tollasta. Mä olisin halunnut kuvata niitä etukäteen näitä videoita tosi paljon, mut mun kone piti just aloittaa säätämään ja menemään rikki, joten niinku tosi huono ajoitus. Mut joo, sitten kun mä sain sen uuden koneen, niin sit mä kyllä alan panostaa tää YouTubeen paljon enemmän. Mut voi olla, että se niinku menee vasta kesän jälkeen, että kannattaa silloin tulla katsomaan, mitä DJ Sledge kanavalle kuuluu kesän jälkeen, kun alkaa uudella koneella uudet videot. Sitten tulee kyllä aika hauskaa. Tuolla ei ollut sinänsä mitään, ei ollut dunkeonia eikä villaa. Ja se on kyllä ihan hyvä, ettei siellä ollut uutta villaa heti perään. Niitä villoja oli siellä monumentissa tosi paljon, tai niitä paikkoja villoille. Mistä on yksi random hiekka? Mä en tiedä miksi, mutta kaikki tällaiset jotenkin epäilyttää mua ihan sikana. Pitäisikö mun jahdata tää yhtä? Musta tuntuu, että tää on vaan ihan... Ai siellä! Mä ihmettelin, mikä ihme örisi. Mä oon myös huomannut, kun mä laitasin Windows 10, wow. Mun hiiri vetää jotain ihan ihmissettiä. Tuntuu, että tässä olisi joku kiihtyvyys päällä, että jos mä vedän sen nopeasti, niin se slaidaa. Okei, mä en tiedä, ehkä mä menen vaan sekasi. Joo, tuolla ei ole mitään. Kuitenkin siellä olisi ollut salainen timanttimiakka tai jotain. Täällä taas tämmönen talon raunio, missä ei ole luultavasti yhtään mitään. Siinä on kyllä yksi random matto. Oi, niitä on vähän useampikin. Mä ajattelin vaan tuomaan tuon yhden maton äkkiä. Mut joo, tosiaan, ei itse toi kyllä outoa. Mun kaikki asetukset restitoitu, myös sitä FOV, eli kuinka tavallaan pitkälle mä näen. Ja mä en muista, mikä mulla ennen oli. Sen takia mä nyt koitan laittaa soihtua tällaisilta etäisyyksiltä, mut mä en oikeesti pystykään. Joku asetus mulla on vielä vähän väärin. Hei, hautsa. Palaa, hämähäkki. Okei. Okay. Kuole, please. Tarvisin ehkä uuden aseen, tai sitten jos mä alan käyttää tätä mun perusaseena ja hakkaan nää kaikki mobit tällä tyylillä. Tää kyllä vaatii aika monta hittiä, en tiedä mitä mä oon mieltä tästä. Ei mikään maailman parassa, sen mä nyt halusin etsiä jonkun sisäänpääsyn seuraavaan paikkaan. Mä voisin laittaa ruuat tohon niin kuin mulla yleensä on. Ja tähän kuuluis vesipukketti. Niin laitetaan siihen nyt vaikka noi kuulhot, vaikka niihin ei vettä silleen saa. Mutta joo, mä oon kuitenkin iloinen, että tässä mobissa ei oo vielä tullut noita skeletoneja. Ja tää on kyllä niin hiakkatrappi. Yrittää huijata mua tää peli, katsotaas nyt. Mä tiesin. Ei arkku ois vaan keskellä tasasta hiakkaa tolla tyylillä. Voitti olla ovela. Onneksi toi arkku sentään jäi tohon ylös. Mulle tuli jotenkin Fortnite mieleen, jos tuhoo talon. Niin kaikki ne arkut tuhoutuu myös siitä päältä. Mutta onneksi Minecraftissa arkut jää tolleen lentämään. Jollain ihme fysiikan laella. Ja itse noi creeperit nyt hiekkaa tuli niiden päälle, niin ne jäi tolleen jumiin. Ja niistä kyllä vaan pääni näyttää vähän hölmöltä. Haluatteko te tulla ylös tai jotain? Pystykään ne liikkumaan? Onko ne nyt jotenkin pukannut tohon loppuiäkseen? Yksi gunpowderi oikeesti. Ton takia, jos mä olisin kuollut ja sit mä olisin tullut hakemaan sen, niin se olisi ollut mun ainut lohtu. Että ainakin mä saan tästä arkun. Ja sit sillä joku yksi gunpowderi. Aikamoinen trolli. Tätä mä just tarkoitan. Nää mapit on välillä tämmösiä outoja. Tää on Anvili, joka on ihan just menossa rikki, sitä me ei haluta. Okei, jonkinlainen raiderreitti, junarata. Voisin koittaa vähän suunnata sinne päin. Ja mä oikeastaan nyt testailin vähän asetuksia, mikä toimii ja mikä ei, koska se... Eka missä mä laitoin villat, se lakas ihan sikana.
Ja nyt mulla pitäisi olla vähän paremmat asetukset. Tämän videon pitäisi olla jo sellainen, että tää pystyy mennä YouTubeen. Mutta mä kuitenkin koitan vielä vähän parantaa noita asetuksia ja katsoa, että mikä on toimiva mun koneelle tällä hetkellä ja mikä ei. Joten tästä videosta tulee varmaan aika lyhyt. Ja ehkä kannattaa vaan lopettaa silleen aika aikaisin. Koska mitä pidemmälle mä menen, ja jos tämä video onkin oikeasti ihan sika huono laatuinen, niin se olisi tosi huono. Laitan tohon vähän valoa, niin ettei tuotte enää spawnaa mitkään mobit. Hakataan muutama jombi. Ja koitan selviytyä. Oh god. Hei, haluatko kuolla? Kiitos. Vihdoinkin. Spideri, älä. Pitikin hyökätä sun. Mä ajattelin, että tää soihtu tois tarpeeksi valoa, mutta näkään, että toinen puoli vielä vaatii vähän valo-operaatiota. Hei, tässä tuohon. Se soihtu taisi palaa. Jep. Okei. Okay. Huhhuh, jokainen spawneri, mistä mä pääsen eroon, on kuitenkin edistystä tätä mappia ajatellen. Aina vähemmän ja vähemmän mobeja. Olisiko tässäkin joku hiekkaansa? Tuskin, mutta katsotaan nyt ihan vaan varmuuden vuoksi. Tästä yli. Olisi kiva päästä ylös tonne junaradalle, mutta mä en oikein tiedä miten. Tai onko siellä yhtään mitään hyvää. Katsotaan nyt. Tämä on kyllä toisaalta ihan kiva, kun multa poistui koko koneen tiedostot. Mulle tuli kovalevylle niin paljon tilaa ja nyt mun tietokone on taas tosi tyhjä ja semmonen puhtaan ja kauniin näköinen, kun ennen mulla oli ihan sikana kaikkia tiedostoja 6 vuoden ajalta, mitä mä olin latailu kaiken maailman frapsit ja bändikämit kuvauksia varten ja siis ihan sikana sellaisia turhia tiedostoja. Mä koitan etsiä reittiä tonne ylös. Onkohan tää tokadunkio, niin pitäisikö mun mennä ihan tänne? Voisin katsoa ne muut suunnat. Esim. Täällä palatsin takana tai temppeli, miksi tällaisia kutsutaan? Tää tulee mieleen joku Aladini. Täältä vaan puuttuu Jasmin ja se tiikeri. Ja sit meitsi voisi olla se Aladini ja tietenkin lentävä matto ois kans ihan jees. Eiks jossain pelissä ollut itseasiassa lentävä matto iteminä? Hitsi, mikäkään peli se oli? Nyt tuli pieni muistikatkos. Mä muistan, että jossain piti lentää lentävällä matolla. Mut joo, täälläkin mä kävin silloin, kun mulla lagasi ne yhdet kuvaukset. Tässä arkussa ei ollut mitään muuta kuin tämmönen samanlainen soihdutin chydeemi. Ja se oli vielä level 1, kun mulla on level 2. Mut täällä pitkään mä en oo käynyt. Täällä itseasiassa voisi olla uusi dunkeli, joka lähtis vaikka tonne joku luola. Kyllä, siltä näyttää. Wow, okei, jos mä pääsisin tonne suuaukolle nyt tässä jaksossa. Ja ensi jaksossa hypättäis sen sisään. Jos kyllä aivan mahtavaa. Voisin kyllä käyttää tätä kilpeä vähän enemmän. Creeperit voi mun puolesta pamahtaa. Näistä tuluksissa on kyllä sen verran knockbackia, että noi creeperit ehtii lentää sen verran pitkälle. Kyllä haluaisin nyt vähän valoa tänne, niin ettei spawna kaikki maailman mobit. Sandstoneilla on turvallista olla, koska se ei voi sortua silleen alta samalla tavalla. Tai mistä mä tiedän, ehkä kuitenkin on joku tyyli tässä sellainen ansa, mutta se nyt ei ole ihan yhtä todennäköistä. Hetsikö mulla on kiveä? Mä halusin niin tehdä kivihakun, niin sieltä tulee mini jombi. Voisin polttaa sut, koska mä tykkään polttaa tollasia pieniä. Aika raakaa, sillä nyt ei voi mitään. Mihin se meni? Koitatko se nyt kiertää mun kimppuun jostain, vai menetkö sinne piiloon kuolemaan? Okei, mulla ei se ole jousipyssyä, mä en tiedä kannattaisiko mun kerätä edes kaikkia näitä. Kompassi. Kompassista voisi olla apua. Mut en tiedä, tarviiks mä sitä nyt mihinkään, voisi vaan jättää sen tonne tällä kertaa. Ja matkaat kuten syvälle. Täällä tulee tää mini-jumpi vielä, et sä kuollu. Mä sytyt siis nyt tuleen. Voi saakeli, mä säikädin. Jeesus. Mä en oo nyt kyllä yhtään vireessä. Siitä on muutama päivä, kun mä oon pelannut Minecraftia viimeksi. Itse asiassa varmaan viikko. Ja nyt on uusi kone, tai ei uusi kone, mutta uudet asetukset koneessa. Tää tuntuu ihan, että olisi uusi kone. Tää on sen verran uudistunut. Kaikki tiedostot katos ja niin edespäin. Tosi mä oon varmaan sanonut sen miljoona kertaa tässä videolla. Mä pahoittelen. Se on vaan nyt ollut mun pääpuheenaihe tässä. Ouch. Se on se juttu, mikä mulla on nyt meneillään, niin
Vähän pitää siitäkin puhua. Toivottavasti tää ei nyt spawna uutta. Oisko täällä villa jossain vai onko ihan vaan tällainen perus paikka? Katsotaas nyt. Mä tiedän, mun piti lopettaa ton suulle, mutta mä en tiedä. Jotenkin nyt on vaikea lopettaa. Ehkä tuolla ylhäällä olisi jotain. No mut okei, nähdään mitä tuolla on ensi kerralla. Toivottavasti tää nyt ei lakaa. Jos mä löytäisin edes asetukset, mitkä toimii silleen kunnolla, niin mä voisin edes Minecraftia kuvata silleen jotenkuten kesän aikana. Mutta jos mä löydän minkälaisia Minecraft-asetuksia edes, niin sit mä en tiedä, tuleeko mut kesällä paljon yhtään videoita, kunnes mä saan sen uuden koneen. Mut joo, kuitenkin koronatrials luultavasti jatkuu, jos tää video ei lakaa. Niin ei koronatrials, vaan Calamity Canyon. Oh my god, jotenkin Corona Trials oli vaan niin legenda. Calamity Canyon on ollut kans hauska tähän mennessä, tää on vaan tämmönen... Tää on ollut aika paljon tätä samaa, täällä on tätä kleitä ja laavaa kaikkialla, tuollakin on laavaa ja kleitä. Corona Trialsissa aloitettiin jäämapista, sit oli kaiken maailman metsiä ja kaupunkia ja kaiken maailman juttuja. Musta tuntuu, että tääkin laajenee, mitä pidemmälle mä meen. Mut joo, tää alku on kyllä ollut aika paljon tätä samaa. Mut joo, jättäkää ihmiset tykkäys pidettä videosta. Ja me nähdään ensi kerralla, moikka moi ja näkemiin.